Moi. Yleensä me tehdään tätä VenTVtä aina perjantai-iltaisin täällä eduskunnan kuppilassa ja silloin täällä on hyvin autiota, mutta nyt ollaan torstai-illassa, jolloin täällä on sitten vähän ihmisiä ja pikkasen hälinää. Tuossa viereisessä istuntosalissa äsken kyselytunnilla puhuttiin paljon postista, niinpä minäkin. Kun viime hallituskaudella Juha Sipilän ollessa pääministerinä syntyi tällaisia työmarkkinaongelmia, niin aina moitittiin, että joo, mutta pääministeri Sipilä on semmoinen, että se ei ymmärrä, miten työmarkkinoiden kanssa toimitaan. Nyt kun uhkaa ennennäkemättömät lakot, just saatu postikista selvitettyä, ja kaikki omistajaohjaus ja muut asiat tuntuu olevan aika sekaisin, niin pitää sanoa, että on se luojan lykky, että meillä on nyt pääministeri Antti Rinne, joka tuntee työmarkkinat ja osaa työmarkkinoiden kanssa toimia, kun itsekin on tämmöinen entinen AY-ihminen. Toinen vähän alkukevennys tai kyyninen huomautus, niin pitää sanoa, että nyt kun on käynyt ilmi, että tieto ei ole kulkenut siellä ministeri Paateron ja hänen avustajiensa ja valtiosihteerinsä ja omistusosaston virkamiesten kesken, niin pitää vähän sanoa, että on se luojan lykky, että nyt on sitten paljon näitä avustajia enemmän kuin missään hallituksessa tätä ennen. Koska nyt käy näin, että siellä rikkinäinen puhelin vaan toimii, eli toisena kun avustajat saa PAUn puheenjohtaja Niemiseltä jotain tietoa ja viestiä, niin näyttää siltä, että sinne avustajien keskinäiseen viestittelyyn se viesti myös jää, koska ministeri Paatero, kuten hän on julki kertonut, on oikeassa vaiheessa ollut autuaan tietämätön siitä, mitä siellä Postin hallitus on päättänyt ja mitä siellä ollaan tekemässä. Hyvä. Vähän sävy. Noin. Toinen kysymys ja hyvin tärkeä kysymys kyselytunnilla oli lasten ja nuorten mielenterveysongelmat. Pitää kiittää Ilta-Sanomia siitä, että lehti on noin viikon verran sivukaupalla käsitellyt tätä tärkeää asiaa ja kertonut riipaisevia tositarinoita siitä, mihin on jouduttu, minkälaisiin traagisiin tilanteisiin on jouduttu, kun nuoret eivät ajoissa ole saaneet apua. Ministeri Krista Kiuru on mestari kertomaan, mitä ongelmia on, mutta ratkaisuja häneltä ei kyllä tipu. On totta, että hallitus on nyt jonkun verran laittanut lisäpanostuksia tähän tärkeään asiaan, mutta terapiatakuu, joka varmistaisi, että nuoret ja muutkin mielenterveyshäiriöistä kärsivät, pääsisivät ajoissa hoitoon, se ei ole saanut hallitukselta tukea. Kokoomuksen vaihtoehtobudjetissa on varattu se 35 miljoonaa euroa, jonka tämä terapiatakuun toteuttaminen edellyttäisi, ja pitää nyt toivoa, että täällä eduskunnassa hallituspuolueet taipuisivat siihen, että antavat lisävaroja tähän tärkeään asiaan. Ei muuta tällä kertaa. Moi! Ja lopuksi meillä on pieni assosiaatioleikki, eli tässä Timo Heinonen Eduskunta TV:stä esittää eduskuntaan liittyviä termejä 3 kappaletta, ja minä sanon, mitä niistä ensimmäiseksi tulee mieleen. Ole hyvä, Timo. Joo, tämä on vähän kuin tuttu juttu. Ensimmäinen eduskunnan kuppila. No, herkullinen pulla. Välihuuto. Harrastan. Kimmo Sasi. Paras ja ainoa kaverini.